Ja rakkaat ystävät, ensimmäinen haamu tulee tässä. Ihana ilta kaikille! Ilmannaiset porstaika! No terve vaan Barbie Vuoro, miten sulla on viikko mennyt? No siellä Savonlinnan eläkeläiset etsivät minua, kun varastin heidän vaipat. Hyvä, mene nopeasti sitten karkuun tonne noin. Barbie Vuoro, sieltä seuraava. Sirpa, enkä mie mitään tiiä, mutta sen mie vaan Roope sanon, että kyllä te juontajat olette nykyään niin laihoja. Laihoja? Hyvä Yleissirpa. Yleensä Yleissirpa keskeyttää mut jossain vaiheessa. En mie mitään tiiä, mutta sen mie vaan sanon, että oot siistä minun Seppoa tavannut. Seppo? Mie mitään Seppoista yhtään mitään tiiä, mutta hirveesti se kattoo telkkaria. Telkkarista tuli mieleen, että kyllä se mustavalkoinen olisi näyttänyt paljon paremmalta, siksi että mä oon hirveen kalpea vai mitä. No en mie mitään väreistä yhtään mitään tiiä, mutta sellainen tyyppi mie vaan oot tissitippu. Otetaan seuraava. Vedä tuosta. Oi, mie taisi saada kaveri. No, nyt sekin haihtu pois. Hyvä, kiitos. Terve Make vauvakin. Kiva nähdä sua. Kuule Salminen, sä et kestäis hetkeäkään mun vaipoissa. Aha. Tiedätkö sä mitä siellä on? En. Oho. Mieti sitä! No niin, mene. Mulla jäi. Mene nyt. Seuraavakin. Hiohoi, hauskuuksia horisontissa. Taika paljastui. Noniin. Ootsä vähän laittunut Taika Pasi vai? Ja buffeesta pääsi ruoka loppumaan. Ja Savonlinnan eläkeläiskerholaisten kanssa on tullut liikaa jumpattua. Hyvä. Kiitos Taika Pasi, voit jatkaa matkaa. Taika paljastui. No niin, tuleeko joku sieltä? Anteeksi Roope, anteeksi kun mä oon myöhässä Roope, mutta kun mun piti käydä juoksemassa ihan tuolla toisessa puvustossa asti, kun mun vanhat vaatteet ei enää mahtunut mun päälle. Niin siksi mä olin vähän myöhässä Roope, anteeksi kun mä oon myöhässä. No en sillä tavalla nyt tietenkään myöhässä, mullahan oli ne vaihdevuodet jo, mutta täällä nyt itsestäsi kuvittelen liikaa, mutta mä annan sulle nyt vaikka 5 kertaa silti. Kiitos. Hyvää iltaa, ihminen! Hyvää iltaa, apropos! Mitä sä teet? Kävin juuri ristiäisissä. Kaikki suuttuivat. En ymmärrä, mitä sanoin väärin. No mitä sä sanoit sitten, kun sä sitä lasta siellä ilmeisesti tapasit? Sanoin, onpas kovasti kummisetänsä näköinen. Milloin lähetätte hänet takaisin eläintarhaan? No niin, hyvä, kiitos. Minä tapoin Mufasan. No niin, hyvä. Ha-ha, robottihuumoria. Mitä? Ei. Roope, Mimu on kauhean hämmentynyt. Mimu on vaan uuden haarakonttori Alessis Kivenkadulle ja mä saan ihan todella outoja asiakkaita. No niin, annetaan kaikille näille haamoille oikein kunnon aplodit. Hyvä kaikki.